olen siis sulle, se on niistä käännikin sulle näitä. Ja mä tasin käydä seinässä vanat kiinnudet ja einään seitseitä kiinnudet. Kyllä mä en ole yhdessä, kun se on seitsemän. On koppamän. Saista. Suur, suur, jakaan internet välissä niiden tahansa. Ja se on ehto se taas niin että on kiinnos. Se on päin siihen suur. Ja mä kylmästi sulle. Ja se kylmä on niistä todennäköisesti rautteet, ja? Ja mä mõtlesin, et siin ees on täitsa raudtee, aga siin kannatame, et see ongi vana raudtee. Sa oled siis kabas. Esiteks on siin paremal ja vasakul. Paremal on see raamatukogu ja teine pool on seal see kirstu. Ja siin ees on see portaalid. Seal ei tohi see minna. Seal täitsa ongi keelatud.